Tänään mä just sainkin sen, minkä mä halusin. Ja tää on ruuna. Instagramissa on oikeastaan siinä, että saatte valita tällä nimen. Joo, aloitetaan heti ratsastamisella. Mä oon siis testannut tätä ja siis tää on vasta noin 5-vuotias, eli just semmonen nuori ratsastassa. Eli joo, sit mä oon testannut sen askelait, ne on aika pomppivat, sille ei nyt voi mitään, mutta joo, mä kerron vähän lisää, sit mä oon se sellaisen. Ja joo, ja sit tässä on vähän tämmönen erilainen tommonen kangas, eikä tommonen punjan. Ja se on aika outoa mulle, koska mulla on aina ollut tommosia puisia. On tommonen kallohuivi, mutta mä en paljon välitä siitä. Ja ihan ok sultsit, mutta nää vaan irtoa. Mä ajattelin, jos mä teippaan nää, mutta mä en oo ihan varma vielä. Täällä on ihan semmonen aika normi käynti, mutta sitten ne rupee pomppimaan jossain lähes kun menee ravia ja loukkaa. En tiedä rotua. Olen pahoillani, jos on muuten kertonut. Mutta jos teistä joku kommenteissa tietää, mikä on tämän rotu, niin kertokaa. Mä sain ehdotella niitä nimiäkin tuolla. Mä selvitin ennen kuin mä tein rupesin tekemään videoita, että tää ei ole todellakaan kouluhevonen, ei niinku, tää on maastoeste. Ja tää voi olla myös ihan ok länkkärissä. Mä vaan sitä mietin, kun sillä on semmoista tosi pomppivat askeleet, että se ei oikein sovi siihen. Että se olisi enemmänkin tonne maastoon niinku. Tää olisi vähän niinku tarkoitettu maaston tää, mut en ole ihan varma. Ja mä otan tän kisoihin, tai siis, no ei mulla ole vielä tulossa mitään kisoja, mutta siis mä aion jatkuvasti tällä nyt kisoilla, kun tällä vanulla mä oon melkein aina kisoillut. Chokolla mä oon vähän koulukisoja. Ja jos te ette tiedä, niin Choko on hyvä kouluretsu. Ja tää on siis mun eka tämmönen tummanruskea, joten mulla on tommonen vaalehtavan värinen. Että se niinku vähän halusin ottaa tämmösen. Ja siellä ei ole oikein mitään muita värejä, niin sitten mä otin tämän. Ja joo, tää on siis ruuna. Ja sitten tää voi sos tämmökkä. Niin pitää Ja tämän videon jälkeen tulee Flipgram, tommonen video, musiikkivideo. Että sellotti. Mä ajattelin tehdä sen, koska se on tosi kätevää. Joo, nyt mä näytän vähän minkälaista askelaitteja sillä on. Joo, vaan mun pitää katsoa, että mun akku ei loppu siis niin kuin viime kertana noin niin kuin sos. Eli sillä on tommoset askeleet. Näitte varmaan, että se on tosi tömsykästä. Joten mä ehkä viitti ottaa tätä läänehmoiseksi, koska siis vaikka tää nyt ihan okosti varmaan sopiskin, niin ei niin kuin en mä oikein tahdo. Koska siis toi vanu on länkkäri vähän, se ei niin hirveästi ole. Mä viittin nyt sitä, kun on sen verran semmonen vähän niinku liian pomppiva, että siihen ei voi niinku keskittyä oikein. Sitten pitäis vaan harjoitella koko ajan noita kunnon askellajeja. Joo. Nyt mä menen loppumaaston ja sitten mä vaihdan heppaa. Ja mä vikkaan tai jotain. Mä vikkaan kyllä, että se on jotain
kuoliveristä tai sitten se on lämminverinen. Ei sitä ikinä tiedä. Ainakin tää on hevonen, siis ei tää mikään poni ole. Mut joo, nyt mä käyn vaihtamassa heppaa. Ja tästä tullaan nyt mukaan. Mä teen sitten talli videopostauksen jossain kohtaa, kun mä oon päässyt ihan alkuun tähän näitä videoita. Ja joo, kun mä oon siistinyt tätä talli, niin sitten teen vaikka talliesittelyn. Siis täällä ei oo vieläkään riimuja, siis, tai niitä mitä niillä onkaan päähineitä, niin siis mä en vieläkään tiedä vaan missä sen päähinä on. Mä koitan nyt etsiä sen jossain kohtaa tässä, että sillä pääsee niinku kunnolla ratsastamaan. Mut nyt mä menen oikeastaan chokolla, koska vanulla mä menin just ennen tätä videoa, niin menin chokolla. Ja sitten niin, että nyt kun mulla on tää uusi semmonen, niin mä otan sen ekaaksi. Sitten mä otan chokon ja sitten mä otan vanun. Nyt se menee tälkettä näin, koska vanu oli aina ekana. Ja sitten oli choko viimeisenä. Nyt ei ole enää sen verran monta. Chokon mä otan aina viimitteeksi, koska mulla ei ollut paljon mitään harjoittelemista niin kuin siis tossa. Koska se oli siis, se ei päässyt kisoihinkaan, koska se oli silloin kipeänä. Joten nyt silloin saa olla nyt tauko, vanhuustauko. Koska mä en ole yleensä pitänyt täällä, kun mä sain tän, niin mä menin niin kuin ihan hirveetä vauhtia tän kanssa. Ja kaikenlaista, mut nyt en mä voi enää mennä, koska se on sen verran vanha jo. Ja sitten se ei ole kyllä vielä eläkeessä. Eli sit se on vasta sitten kun se on, olisiko se nyt 13 tai 14. Niin sitten se kelvataan ihan se voi mennä eläkkeelle. Mut sitten eläkkeelle kyllä mä vielä ratsastan sillä, että en mä sitä noin vaan jätä. Siitä pitää olla hyvä kunto. Mä oon päättänyt tehdä eläkkeelle, koska nyt käyttää sitä vähän kisoissakin, joissain kisoissa. Koulukisoissa mun on pakko käyttää, mulla ei muuta. Kyllä vanukin käy ihan kouluna, mutta se on vähän semmonen hermopää, että sillä ei voi olla. Sillä mä aina melkein tullaan 7, että ei se niin hyvä semmosen ole, että Chokonkaan me ollaan kerran tullut pronssiin, sitten me ollaan kerran voitettu ja 2. me ei olla oikeastaan oltu yhtään. Se on aika hyvä suoritus, mutta me ollaan aina oltu joskus viimeisenä, kun Chokolla on ollut havanneet. Mä käyn vessassa, koska menee